Hei, keskusta! Leo! Pappu, sinun pallo on tuonne, täytyy nopeammin ja lähempänä täällä. Olkaa vähän vierekkäin, sieltä olette liian peräkkäin. Pallo on laidasta, täytyy nopeammin tukisää. Ei vihreä, selkeämpi aloitteet, kun on pallolla joku jalka vapaa. Tehkää liikkeet, että sieltä tulee tilaa. Bye.
loistava pallo, kukaan ei meni pallo. Täytyy olla rohkeampi noissa. Molemmat meni läpi. Nyt käytä Santeri siihen keskellä. Täytyy nähdä toi oikeesti. Kaksi kertaa nyt. Tuli hyvä veto edellisen kerran, mutta täytyy nopeammin saada pallo siihen. Papu, hieno syöttö. Akselit oli hyvä. Hyvä syöttö, hieno maali, ei jäänyt mitään epäselvää. Kun Aksel tekee ton liikkeen eteenpäin, niin Papu tulee esiin sieltä takaa. Se on se idea. Se menee ahtaasti, jos noin pientä lähtee hakemaan siitä. Huolella noin. Hyvä oli ajatus. Hyvä ääni Papulta. Huolella. 2-1 pitää pystyä pelaamaan paremmin edelleenkin noin kumpit oikeasti. Hyvä ääni Santeri, jos pitää laittaa vaan linjan taakse, no kun ääni kuuluu, niin linjan taakse pallo. Hyvä Janne, nyt sä olit se, missä pitää. Loistava. Thank you.
Ei vihreä, pitää jaksaa tsemppaa vielä, hei. Ei voi jäädä kävele, sinne pitää ottaa kaikki irti, mitä koneessa löytyy. Nyt pitäisi mennä palloihin sitten. Siihen palloon. Aha. Ei sinne tarvinnut. Oli hyvä tuki, Aksel. Hyvin tultu siinä. Just ja ääni mukana. Todella hyvä esimerkillinen suoritus nyt.
Hieno tuki Aksel nyt. Just noin. Hei, se oli vaan pienempi. Aika paljon pienempi. Hyvä peli, mutta sitten vaan eteenpäin. Keskusta vapaa, niin pelaa sinne, yritetään mennä maalintekotilanteisiin. Älä Miko, mee! No, tämä on hyvä ajatus. Hyvä oli. Siellä oli kaksi pelaajaa menossa. Hyvä.
Hieno Mikko, hieno torjunta. Hyvä kundit. Hyvä tsemppivoitto.